Mitäs me tehdään? Tomaattinen linssikeitto. No siihen tulee kookosta. Eli pitäisi olla maukasta. Eli me ruvetaan, tai sä rupeat. Joo. Siis mä leikkaan sipulia, pilkon sipulia. Otat kannan eka pois. Mitäs sitten? Miten mä sitten? No mä ehkä leikkasin se toisenkin kannan pois. Joo. Sitten mä leikkaan. Eli mä en tiedä, tähän on ole aika monta tapaa, mutta Niin, kuitetteet. kannat pois. No, laitaanko puoliksi? Laita puoliksi, joo. Eli puoliksi. Ui! Ja sit se sipuli tippuu varmaan lattialle siinä vaiheessa. Mä otan huuhtelen sen. Paljon me ollaan tyypätetty ruokaa. Ensiksi Ja ne ei mene sinne pohjaan asti, siis tänne reunaan asti. Jätät Ei, tänne siis mä vähän jätän väliin. niinku Joo, sä sentin jätät ehkä. sentin sinne. Niin ne ei irtoa ja sitten sä jätät sä sielläkin sitten sen sentin. Joo, noin. Tai Joo. joo. Ja sitten ne pysyy niinku kasassa. Joo, siinä on joku 3-4 poikit noin päin 4, irtoa. joo. Joo, sit tulee aivan loistavan pientä silppua. No niin. Sitten mä laitan 2 valkosipulikettä. Siis, ja sit mä taas leikkaan tosta ton. Mikä se on? Kanta. Kannan pois. Ja sitten kuoret. Ja sitten tässä vaiheessa mä lytistän sen ympäri. Niin sit se on helpompi. Ja sit tulee enemmän maku. Ja sit pieneksi taas. Noin. Ja siinä on sipulit. Yes, eli mä aloitan, että mä rupean kuulottaa näitä sipuleita. Riittääks tää? Vai? Onks tää okei? Vähän enemmän. Noin. Noin. Eli se reilusti on joku ruokalusikallinen. Eli joo. Joku ruokalusikka. Sitten me voi laittaa saman tien sinne Okei. okay. Väliin. Onks noita näin? Ja sitten Jamie Oliver tyyliin, niin niitä ei tarvitse kuin vähän heilutella, kun se on nelosella. Se voit puhua puhelimessa silloin. Eli me yritetään olla Jamie Oliver. Joo. Punainen thai karritahna. Noita on vähän erilaisia. Siis Toiset tää on kyllä väkevämpiä hyvä, kuin mutta mä toiset. tarvitaan siis. Mä laitan Mahtuuko sulla sitten? tähtää ruokalusikallinen. Joo, mieluummin runsas. Mä maistan ensiksi, onko se kauhean tulista. Mä maistan tästä. On. Tässä on pieni. Ei paljon. Joo, no se ruokalusikallinen on kuitenkin hyvä. Se nimittäin Joo. Ja tänne Okei, vaan. joo. Laitetaan sen samattiin sitten. Tässä on Tai laitat sen nyt puolikas, maistellaan sitä sitten. Joo. Ettei sitten ole liian tulista. Joo. Noin. Joo. Oman maun mukaan. Tää oli kyllä vähän. Mahtaa sirve. Eli puolta lusikallista. Jauhettua korianteria. Ja luuhun. Ja Noin. Sitten Sitten sitä Sirja pitäisi ulo. kuulotella. sitä pannu. Mappe tulee. Eli sit mä laitan kattilaan tomaattimurskaa. Kokonainen tomaattimurska. Saman verran vettä. Elsa. Alo. Noniin. Ja sitten jos on paksupohjainen kattila, niin ton voisi tehdä niinku ton kuulottamisen kattilassa. Joo. Sitten mä laitan tähän saman verran vettä. Mama. Näin. Otan. Linssei 1,5. Sitä siitä. Eli 1 tämmönen. Se on ihan hyvä. Okei. Sinne myös varmaan sekoittaa.
se reagoi mitenkään se sipuli vielä? Joo, kyllä se on Okei. lämmin selviä. Onko se vesi se levy? Joo. Nyt se on.